Otsi, viides välierä tänään. Minkälaisen tunnelman aistit tuosta jengistä tuolla aamujareidissa? Päättäväinen on nyt. Että ei lähdetä yhtään epäröimään ja otetaan palaa. Niin, minkälainen suoritus tänään vaaditaan, että sarja jatkuu? No ei. Kyllä me tiedetään, mitä sieltä tulee. Jätetään kaikki kentälle, niin pari päivää päästä pelataan Helsingissä. Niin, kuinka tärkeä esimerkiksi toi alku on? Puhutaan nyt ensimmäistä erästä. No totta kai se on tärkeä, että kaveri tulee aina kovaa alkuun täällä varsinkin. Meidän pitää näyttää mikä meidän meininki on heti tuossa alussa. Saat luottavainen. Kyllä, todella. Thanks. Kiitos.